Häikki Martikainen. Tulen tuolta Joensuun lähistöltä Ylämyllyltä ja työskentelen JPH Maarakennuksella työnjohtajana. Kokemusta alalta on reilu 15 vuotta, josta yli 10 vuotta on työnjohtohommia. Ja vapaa-ajalla harrastan juoksua ja hiihtoa ja maastopyöräilyä. Kyllä se ihmisten johtaminen on se haastavin aihe, että meitä on niin monenlaisia ihmisiä. Se ihmisten lukutaito, se helpottaa paljon ja sen jos osaa, niin pääsee pitkälle. Rakennusalalla minun mielestä parasta on se, että mikään päivä ei ole samanlainen. Kaikki päivät on erilaisia, tilanteet vaihtuu. On haastavia tilanteita, että ei pääse liian helpolla.